Linux Mint vinkkejä. Tässä on käynnistysohjelmat. Käynnistysohjelmia on tässä. Voit ottaa pois tai laittaa päälle. Ja tässä on kielet. Voit kieliä vaihtaa tai muuta. Tai poistaa. Tässä on laajennuksia. Kaikenlaista löytyy. Ja täällä on tämmönen exit-valikko. Ja sitten näytön säästäjä on tässä. Tätä voi muokata. Ja sitten täältä voi pikanäppäimiä vaihtaa ja täältä voit laittaa yövalon päälle tai poistaa pois päältä ja täältä voit laittaa tehosteet päälle tai pois päältä jotakin. Ja sitten täältä voit vierekkäiset ikkunat laittaa